Ei me tultu puhumaan vaan. Joo, no nyt puepa nää päällä. Niin. Tää? Säkin pääset testaamaan. Et oo tosissaan. Se tuli aika helposti. Joo. Sitten tärkein asia. Moi! Syksy oli lokakuun lopussa jo pitkällä, mutta sää tarjosi parastaan. 5 astetta lämmintä ja täysin tyyntä. BMG Racing Team kutsui mut Kappööleen kuvaamaan heidän kilpaveneitään. Perillä odotti siniset F4 ja GT10-veneet kuskeineen. Arthur 18 on ajanut GT15-luokkaa ja siirtynyt pari vuotta sitten F4:ään. Edith 11 aloitti 6-vuotiaana kyläkisoista ja ajaa vielä viimeisen kauden GT10 ennen isompaan luokkaan siirtymistä. Toi pitkä ukko on Magnus, F4 EM-hopeamitalisti. Käytiin läpi eri luokkien speksejä ja jatkettiin sitten mielenkiintoisiin yksityiskohtiin. Oikeastaan kaikissa luokissa suurimmat kustannukset on kaluston ensihankinta ja täysin tallihenkilöstön, eli yleensä perheen, koosta ja majoitusmuodosta syntyvät majoitus- ja ruokailukulut kisapaikoilla. Veneet on niin kevytkulkuisia, että bensalasku ei näillä vähäpäästöisillä moottoreilla juuri rasita, vaikka ajaisi testiä sen minkä ehtii. Pätevän F4-kaluston saa noin 15-30 tonnilla ja vuosittain vaihtuvat kisapaikat Euroopassa rasittavat noin 10-20 tonnin vuositahdilla. Jokainen tarra veneen kyljessä tulee varmasti tarpeeseen. Veneen saa rakentaa vaikka itse ja mitatkin on suht vapaat, joten veneillä on hyvin toisistaan erottuvia ajo-ominaisuuksia. Tämä kilpuri ei kuulemma ole leveytensä ansiosta se herkin kaatumaan ja tykkää mennä pakottamatta mutkiin. Hyviä ominaisuuksia veneelle, jolla ajetaan noin 10 sekunnin välein kaasupohjassa mutkaan. F4 ohjaamo on niin pieni, että sen kuvaaminenkin tuntui hankalalta. Katselin edellisenä päivänä vähän videoita formulaveneistä ja sisäkuvissa vaikutti kuskin kypärä kolisevan koko ajan ohjaamon seiniin. Veneitä kaatuu kisa- ja testitilanteissa välillä useinkin, joten ohjaamosta löytyy 6-pistevöiden lisäksi myös happilaitteet. Quick release system. Sitten meillä on 6-pistevyöt ja happisysteemit. Sitten meillä on radiokaapeli, mitä menee kypärästä kiinni. Eli teillä tulee niinku rannasta sitten Joo. radioyhteys ja saatte jotain vinkkejä sieltä. Joo. Sitten on Ja kaasu on sitten jalalla. jalalla. Joo. Trimmit on napilla. Joo. Eli nämä on trimminappit. Sitten meillä on radionappi ja start. Se on happipullo. Pieni tankki. 12-litrainen tankki. Sitten päästiin mun lempiaiheeseen, eli potkureihin. Kuten odottaa saattoi, tällä nurmella on yleensä levällään pitkät rivit käsin viimeisteltyjä taideteoksia, mutta suureksi yllätyksekseni kisoihin mennään yleensä sen saman ykköspotkurin kanssa lähes kelistä riippumatta, ja toista pidetään mukana lähinnä varaosana. Se paras potkuri sopii kuskin ajotyyliin ja toimii parhaiten veneen kanssa, niin vaihtotarve tulee vastaan lähinnä äärimmäisissä keliolosuhteissa. Potkuri on niin sanottu superkavitoiva potkuri, eli kutsutaan cleaveriksi. Eli on erittäin
terävät etureunat ja sitten paksumpi jättöreuna. F4-luokassa potkurin suhteen ei ole muita rajoituksia kuin putken pituus ja halkaisija. Eli lapojen määrä, muoto ja materiaali on ihan täysin vapaa. Potkureita tehdään sarjatuotantona Virossa ja Tanskassa pääsääntöisesti, mutta Amerikasta tietenkin saa jotain. Ja sitten on täällä paikallinen seppä, joka itse niitä tekee. Eikä se ole muuten mikään seppä, vaan sehän tekee myös sarjatuotantona. Suomestakin saa näitä sarjatuotantona muuten. MTM Propellers. Tämä pitää mainita, kun se on meidän sponsori. Tämä on muuten vihollisen potkuri. Tää on... niin, potkurit tehdään sarjatuotantonakin, mutta parhaat yksilöt tulee käsityönä. Ja vastaavia näitä cleavereitä käytetään sitten GT15 ja 30 luokissa myös. Tietenkin ne on vähän pienempiä ja sitten saattaa olla jotain muotoeroja lavoissa. Sitten vertaukseksi niin GT10 potkuri. Tää on alumiinista tehty, vakiopotkurista hakattu ja viilattu. Moottorivalmistajalta saa näitä roppakaupalla varaosana. Ja sitten vaan viila käteen ja vasara toiseen. Niin. Montako solmua tulee lisää kuin viilaa vakiosta? No se on aika jännä, koska kilpaveneissä ei puhuta ikinä solmuista. Kyllä kilpailussa puhutaan solmuista. Mä lähden nyt menee. Kyllä kisoissa puhutaan solmuista, mutta jostain syystä näissä ratakisoissa niin puhutaan kilometrejä tunneissa. Kun mä aloitin, niin mä en sitä tajunnut miksi, mutta mäkin on siihen taipunut. Syytä en tiedä. Mutta jos nyt puhutaan sitten kilometreistä tunneissa, niin vakiopotkurilla saadaan tuo GT10 kulkemaan ehkä se 45 kilometriä tunnissa. Ja sitten jos tätä oikein saa onnistumaan, niin päästään siihen 54, ehkä 55, jos ihan on huippupotkuri. Lapoja vähän ohennettu ja sitten nousua tietyissä paikoissa lisätty, mutta siitä mä en kerro mitään. Se on meidän salaisuus. Yllättävän iso ero kuitenkin niin kuin täysin naputtelemalla ja viilaamalla. Niin. On, ja suuri ero tulee siitä, että tulee pitoa lisää. Kulkee helpommin veden läpi ja leikkaa paremmin. Sitten tietenkin kun nousua vähän lisää, niin tulee vähän lisää vauhtia. Aika ajovarusteet. Meillä on kypärä, jossa on tämmöset quick release. Sitten on mikki tästäkin ja sitten siellä on kuulokkeet. Eli varikolta tulee aina jotain ajovihjettä sitten kilpailuaikana. Voi tulla jo. Tai sitten missä siellä on tilaa. Tavallaan toiset silmät kuskille. Joo, näin se on. Hans. Se on ihan tämmönen. En mä tiedä mitä muuta siellä pitäisi. Pitää niskan kunnossa, jos tulee oikein paha kolme. Näin se on. Ajohaalari. Mulla on tämmönen ajohaalari, missä on liivi sisäpuolella. Elikkä se on niinku 2-in-1. Ja sit mulla on ajokengät. Ne ei oo pakollisia, mutta mä tykkään käyttää. Joo. Nyt sopivaan hetkeen, niin ei me tultu puhumaan vaan. Joona, nyt puepa nää päällä, niin Tää? säkin pääset testaamaan. Et oo tosissaan. No aina tosissaan. Älä hemmi. Siis mitä nyt tapahtuu? Nyt sä menet testaamaan. Nyt ollaan Tällaisella. puheet puhuttu ja nyt on tekojen aika. Arttur näyttää ensin mallia ja sit sä menet testaamaan. Mitä sanot? Otatko haasteen vastaan? Täytyy sanoa, että nyt kyllä vähän jännittää. Että katsotaan mitä siitä tulee. Kyllä sit hyvä tulee. Noniin, alkoi heti kädettä välttää itse. Arttur antaa hyvät ohjeet radion välityksellä, niin kyllä sä pärjäät. Ok, Jos nitralla pärjäät, niin kyllä sä tälläkin. selvä. Nyt mennään ajamaan.
Arthur löi mutkaan 3,3 G kiihtyvyydellä, joka on muuten sama lukema mihin F2-autolla pystyy. Siinäpä oli kunnon tunnel vision. Sen verran hypnoottista tuijottaa tuommoista kameran läpi, etten tiedä olisiko sitä tajunnut pelastautua, jos ei oliskaan kääntynyt. Kerran meinas tulla pupu pöksyyn, kun kuvasin noin 90 solmua lähestyvää arkokattia, joka rääkyi alle 5 metrin päästä ohi. No niin, nyt on käyty katsomassa, miltä homma pitäisi näyttää. Täytyy sanoa, että toi yli 3G:tä mutkassa kiihtyvyys, niin se näytti kyllä myös ulospäin todella hurjalta. Että V-pohjamies ei voi muuta kuin unelmoida tommosesta. Mutta mikä on nyt niinku suunnitelma tähän, että nyt pitäisi niinku mun lähteä sitten kokeilemaan? No näin se on. Miltä tuntuu? Pelottaa. Jonkun verran on tullut nopeata venettä ajettua, mutta toi on niin eri asia, että kyllä se niinku herättää suurta kunnioitusta. Että... Se lähtee rauhallisesti vaan ajaa. Joo. Eli aloitellaan sille, että trimmi on alhaalla ja ei välttämättä ihan kaasupohjassa alkuun. Joo. Joo. Kyllä kaasu voi olla pohjassa. Kaasu voi käytännössä olla pohjassa kierroksen ympäri. Trimmillä sä säädät vauhtia. Kaasu on myös mutkissa pohjassa vai? Joo. Joo. Jos sä päästät sen, niin sitten vetät nurista. Aha. Niin tehdään Joonalle niin, että... Tämä on vähän niin kuin Nitralla alkuaikoina, että se oikeasti ajo-ominaisuudet oli sillä tasolla, että pelotti päästää kaasu, vaikka oli niin kuin täys höökä päällä. Niin se aina vähän vempuloi siinä vaiheessa, kun päästi kaasuun. Niin nyt ollaan taas siellä sitten. Joo, tehdään niin, että käännetään se kuminauha eteenpäin polkimesta. Joo. Että siinä on veto täällä koko ajan. Joo. Ei, mutta kaasu pohjalla ja trimmi ihan alas, niin ei se kulke enemmän kuin 60 kilometriä tunnissa. Joo. Okei.
Sitten, Sitten se niinku vetää koko ajan näin, koska se niinku haluaa kääntää. joo. Ja sitten kun haluaa vauhtia, niin sitten trimmataan ihan pikkuhiljaa ylöspäin. Ilmeisesti mutkissa trimmataan aina alas ja saadaan pito sit sillä. Se tuntuu hyvin se, että kun se tuut täysillä, vähän trimmaa alas ja alkaa kääntää, niin sä huomaat, että se niinku... Lähtee niinku haukkaa jo Joo. sinne. Joo. Onko se sitten mutkassa, niin kun sä ajat kovaa, niin onko se niinku trimmi ihan alas vai Ei oo ihan alas. osittain? Sun pitäisi niinku tuntua se, että milloin se ottaa pitoja haluu kääntää. Joo. Onko siinä joku trimmimittari? Ei oo. Hyvä, se helpottuu. No mutta tallipäällikkö katselee ulkopuolelta ja kertoo neuvoja, että miltä näyttää. Niin pikkuhiljaa. Kyllä se hiljaa hyvä tulee. Paitsi näistä, tästä sulla pitää olla kaasupohja. Sitä lailla. Ensin otetaan vähän miehistä välipalaa. Joo, vähän jotain kevyyttä purtavaa ja sitten mennään. Et jaksa. Tällaisen laitteen rattiin ei voi lähteä muuten kuin äärimmäisen kunnioituksen kanssa. Tavallisenkin veneen kaataminen olisi milloin tahansa henkeä uhkaava tapahtuma, ja nyt lähdettiin lähes jäiseen veteen laitteella, josta oli vaikea tulla ulos edes normaalisti. Autojen kanssa pidon rajoja voi aina etsiä pikkuhiljaa, mutta veneet eivät useimmiten varoita. Kun se lähtee ympäri, se myös menee ympäri. Nyt olikin sitten jännä paikka. Nuorena kiinnosti oikeastaan kaikki, missä oli turvakaaret sisällä, mutta voin kertoa, ettei minkään auton kyytiin ole ollut näin vaikea luikahtaa sisään. Välittömästi iski pieni ahtaanpaikan paniikki, vaikka ne moisesta yleensä kärsi. Päätä ei mahtunut liikuttamaan kypärän kanssa juuri ollenkaan, ja vyöt olisi pitänyt kaivaa persauksen alta esiin. Olen aika paljon kuskia pidempi, niin hommahan meni heti uusiksi. Ulos kopista ja vyöt löysälle. Toihan vaatii kyllä tietynlaista sadomasochismia, Joo. niin kuin et oikeesti tykkäis tosta. En mä vielä ehkä tiedä, tykkäis mä tästä. Tällä hetkellä tuntuu todella hullulta. Koittaa ottaa se pois. Noin. Se tuli aika helposti. Joo. Sitten tärkein asia. Luukku ensin. Ekaksi. Jos sä otat vyöt ennen luukku, Joo. sit voi mennä huonosti. Pari testiä mahdollisen kaadon varalta. Kattoluukku auki kädellä, ratti pikalukosta irti ja vöiden vapautus. Niin, ja happea on syytä haukata sopivassa kohtaa, koska varahappisäiliö on tänään tyhjä. Selvä. Lähdetään ihan rauhallisesti ajaa. Joo. Ja jos ei tuntuu hyvä, niin sano vaan. Vaihde on nyt koko ajan päällä vai? Joo. Ja tässä sulla on start. Joo. Sitten tässä on sammunappi. Joo. Että painaa tosta vaan, niin sitten kone sammuu. Ja nää on niinku samoja, nää kaikki on. Tää ei toimi, Ah. mutta nää toimii. On Nää trimmi. on niinku sami. Että ylös, alas. Uhuh. Kaasupoli jo tossa ja sitten kun painaa, niin sieltä löytyy 0,5 metriä tavaraa. No niin, nyt on aika tiukka paketti. Vyöt puristaa sen verran, että saa juuri hengitettyä normaalisti. Kaasujalka on pituuseron takia aivan koukussa ja todella vaikea käyttää, mutta pedaali on ohjeiden mukaan tarkoitus pitää koko ajan pohjassa, joten kai se sitten kelpaa. Luukku kiinni, valmiiksi vaihdepäällä oleva moottori napista käymään ja hyvää matkaa. Sitten saa koittaa vähän painaa kaasua, katsoa miltä se tuntuu.
Ajo-ohjeet oli pääasiassa seuraavat. Tunnustelet mitä vene sanoo ja teet sen mukaan. Jos joku tuntuu oudolta tai joudut tekemään väkisin, menee väärin. Aloitin rataan tutustumisen osakaasulla ja trimmi alhaalla. Vene pomppasi muuten plaaniin helpommin kuin mikään ajamani vene, vaikka potkuriakseli on reilusti ponttoonia ylempänä. Mä sanoisin, että kaasu pohjaa vaan ja sitten trimmillä rupeat hakemaan. Jos tuntuu hyvältä siis. Parin kierroksen jälkeen rata alkoi hahmottumaan silmiin paistavasta auringosta huolimatta ja painoin kaasun pohjaan. Vauhti nousi noin 30 solmuun ja kone kiersi 4 tonnia. Suoret tuntui tahmaisilta ja mutkat hirvitti jo nyt. Vene kääntyi kuin kiskoilla ja kallistui aavistuksen sisämutkan puolelle. Pari kierrosta näin ja sitten oli jo pakko kokeilla vähän trimmiä suorilla. Kypärästä oli radioyhteys apuveneeseen, mutta kanava oli toistaiseksi ollut varsin hiljainen. Parin kierroksen välein rupesin lisäämään suorella annettavan trimmin määrää ja totuttelin lisääntyneeseen vauhtiin. Välillä vene laukkasi hieman ristiin ja V-pohjaveneilijä joutui radiolla varmistamaan, että se kuuluu asiaan. Vastauksena, anna mennä vaan. Tästä eteenpäin suorilla meno alkoi maistumaan todella hyvältä, kun vene alkoi saamaan kunnolla ilmaa alle ja konekin kiersi 6 tonnin pintaan. Mutkiin tullessa pelotti sitten kahta kauheammin. Lähestymisnopeus oli 30 solmun sijasta 50 paremmalla puolella.
Näillä main tuli radiosta viesti, ettei trimmiä saa enää nostaa enempää, koska vene saattaa tyynelläkin lähteä lentoon. Eikä apuveneestä edes nähnyt sille puolelle rataa, jossa vene tuntui pienessä tuulenvireessä leijaavan ja kiertävän paljon eloisammin. Ääni taisi kyllä kantautua, kun kohta kysyttiin huomaanko eron vasta- ja myötätuulella. Suoranopeus jatkoi kasvua ja koitin ajaa trimmin alas mahdollisimman lähellä mutkaa. On muuten todella jännä fiilis, kun ajat kaasupohjassa ja vauhdista lähtee yhtäkkiä parikymmentä solmoa suorella pois. Vene suorastaan liimautuu veteen. Pelon vuoksi ajoin trimmin joka kerralla täysin alas ja lähdin heti mutkassa nostamaan trimmiä, jotta veneen saa taas ilmapatjan päälle. Kokeneet puhuivat, että koneen vakiotrimmiä pitäisi oikeastaan alkaa nostamaan jo ennen kuin sitä on edes alkanut laskemaan mutkaa varten, ja aloin pikkuhiljaa ymmärtää miksi. Pari kertaa mutkaan tullessa vene meinasi ohjautua väärään suuntaan, mutta tämä korjautui pienellä ohjausliikkeellä. Tämän veneen ohjautuvuushalukkuus oli kyllä helppo tuntea. Tiesin koko ajan, että menen mutkat liian hiljaa. Arturin ajama yli 3G:n kiihtyvyys vaatii uskomattoman vauhdin. Uskallus ei kuitenkaan mitenkään riittänyt ja alasasti trimmaaminen tuntui pelastusrenkaalta 7-asteiseen veteen pää edellä syöksymisen sijaan. Suorista nautin ihan suunnattomasti. Kerrankin oli keulanostetta just niin paljon kuin halusin. Rohkean ylöstrimmauksen jälkeen joutui ottamaan suoran puolivälissä jo takaisin alaspäin, kun vene keveni tosissaan ja kierrosluku läheni rajoitinta. Kabiinissa alkoi tulla hiki. Hiilikuidusta rakennettu runko on todella kova, ja olen varma, että pienenkin aallokon kanssa tämä kokemus olisi ollut todella paljon brutaalimpi tärinöiden takia. Silloin myös vauhti olisi tuntunut huomattavasti tätäkin hurjemmalta.
ylösajasta oli lähtenyt jo ainakin 20 sekuntia ja tuntui, ettei suorilla ollut enää kovin paljon saavutettavaa. Mutkin ei mieli edelleenkään sallinut enempää vauhtia. Oli aika painaa radionappia ja ilmoittaa, että olen valmis. Heti ajon jälkeen meillä oli hyvä keskustelu laiturilla Arturin kanssa. Hän kuvaili mutkan ajamista jopa tarkemmin kuin ennen ajoa ja tunsin pääseväni erittäin hyvin jyvälle, kuinka homma teoriassa menee. Teki mieli lähteä koittamaan heti uudestaan, mutta kiitin ainutlaatuisesta mahdollisuudesta ja vältin yhä kasvavat riskit. Nyt sitä mutkaan ajamista on sitten ehtinyt pyörittelemään päässään jo hyvän aikaa. Kiitos. Ei mitään. Hieno kokemus. Ihan mieletön. Kun alkaa sitä hieroa sit lisää siihen sitä mutkavauhtia, niin se on kyllä. Mutta se ei ole tämmöisten kokeiluiden juttu se. Se vaatii vaan enemmän harjoituksia sitten. No, mitäs piti? Oli kyllä ihan uskomaton kokemus, että hirvitti aluksi ihan todella paljon mennä sinne mutkaan ja kun kaasupoli pidettiin koko ajan pohjassa ja trimmillä vaan ajettiin vene alas ja vauhtia vähän pois sillä ja sit piti vaan uskaltaa kääntää, vaikka mutka tulee liian kovaa vastaan ja Joo. kun en ole katilla ennen ajanut, niin on niinku ihan uskomaton se pito, että luultavasti en käynyt 4/100 siitä, mitä voi ajaa, mutta tosi hurja oli. Ja sitten kun tultiin rantaan ja puhuitte vähän siinä, että miten se vielä tehdään niinku juttuja siinä mutka-aikana ja kuinka se niinku oikeasti ajetaan, niin pystyy niinku kyllä mielessään heti ajattelemaan, että no totta kai se menee silleen ja niinku, että sen verran pääsi tuohon tuntumaan jo sisään, että nyt alkoi tuntua siltä, että ei lähdetä enää uudelleen yrittää, että alkaa muuten rajat olla jo sen verran lähellä tai silleen, että hirvitti jo ihan tarpeeksi nytkin, että No, hyvin meni. Se näytti hyvää. kiitos. Jees. Ja kiitos tosi paljon mahdollisuudesta. Tämä Ei oli niinku mitään. ihan uskomaton juttu mulle. Niinku, että Hyvä, että tykkäsit. jees. Ei muuta kuin onnea ensi kaudelle ja Kiitos. moi moi. Morjens. Om du vill så kan jag säga. Joo, du får nog säga, för jag jaffar så sekaisin. Joo. Ei ole muita. Potkurin tyyppi on Mut se pitäisi ottaa niinku pikkukakkosessa, että hei kaikki lapset, tässä teille on GT10-luokan potkuri. Se kiiltää, koska sitä on kiilotettu. Se on terävä, joten sormia pitää varoa. Ja lisävedeotto saa olla. Saa olla, kyllä joo. Joo, se on tässä Arturin veneessä, niin se on ponttooni pohjassa, eikö se ole? Ei oo. Ei oo. Tässä Arturin veneessä se on ponttooni perä. Tässä Arturin veneessä se on ponttooni takaosassa. Ei oo. Ei oo. Missä helvetissä sulla on se, onko se piikissä? Joo. Kuka nuori piikkinen, se on longtava vattenilla. Ei puhuta siitä sitten.